melko satamamaisen näköisiä rakennuksia. Jäätiellähän se olisi menoja. Keli olla perse. Alkoi tulemaan taivaan täydeltä lunta ja 0 on nyt lämmintä ja välillä on +1. Ja yksi vientiauto on kiinni siellä jäällä ja ne vissiin lastarilla yrittää sitä työntää sieltä pois. Meidän toinen auto ottaa tässä mantereen puolella rannassa ja saatiin lupa ajaa sieltä mitä se oli 57 tonnia kun se oli se kokonaispaino, niin oli tarkoitus Tervolan tukkia juontaa pois sieltä. Ja kuten näkyy maastosta, niin aika sulanutta on pinta joka paikassa, niin siellä onko se 3-40 senttiä on hävinnyt sitä tietenkin se jäävytetty, niin sulla on joutumia, mikä on pumpattu se vesi siihen. Se on tavallaan liikä häipynyt kohta kokonaan sieltä se pumpattu jääni pois. Johtaja oli sillä eilen käännynnistä, sillä varmaan oli 30 senttiä vettä jäätiillä. Tuohan se tekee paljon, kun se on etelätuuli. Sehän työntää nyt kaiken veen tänne pohjoisrantaa vasten, niin sitä on joka paikassa. Tässä ei ole nyt tuossa, näkyy varmaan tuolla, jos sä tuolla, niin musta viiva, niin aivan työntää vettä tuohon jään päälle. Ja sama on tuossa Kaaliksissakin, niin kahtoo tuota meren perukkaa. Melkein lailla työntää rannalta vettä jään päälle. Drone-akut on lattautumassa, mutta on niin valtava myrsky, että ja tämä sajees sitten niin. Sitten jääpi lennättämättä se drone, kun tämmönen keli on. Kerrankin tänne saa lähteä. Ja mistä tuon tietää, vaikka se on viimeinen kerta. En tiedä. Mutta lähdetään kahtomaan, kunhan se leviää tuossa tuo tilanne, että saapiko ne sen vientiauto siltä veksi. Oi kauhea, kun oli liukas tuo kurvatus. Täällähän koneemiehet on joutunut jättämään autot rannalle. Eikö mantereen puolelle? Mantereen puolelle. Piti puoli tuntia autella tuossa satamassa, kun siellä oli yksi vientiauto jumissa tälle jäätielle. Kuinka tässä on syvästi vettä. Pystyykö tuota kameraa? Ei siinä ole kumin vahvuudelta vaan. Kumin vahvuudelta vaan. Millähän on nuo konemiehet menneet saareen? Onko ne katen kelekalla on? Ei katen kelekallakaan pääse tänne. No, mutta tämmönen on nyt tilanne. Tämän verran se on hävinnyt tämä jäätie ja 57 tonnia saadaan kokonaispainoa pitää. Täällä ei voi poiketa reitiltä ennen. Tämä kyllä tuntuu niin kovin, että Pekka Poutot, että ei näille ei voi ennen kuin nauraa näille. Ei näille voi kun nauraa näille säille. Joo, eikä se pitää tältä juonella tämä ilta. Ja meillä kato ohje tuli eilen, että ajaa tätä puolta mennen tullut. Se oli ajanut toisella puolella. Toisella puolella oli ajanut se vientiauto, niin se jäi jonnekin tuonne, minne oli ollut tuonne kiinni. Se oli melko kaukana, se kaveri oli kuvannut
Ite on se hyviä videoita, niin, mutta ei tietenkään, kun ne ei oo meidän Virma vehkeitä, niin kehtaa niitä videoita julkisesti esitellä, mutta Scania tuli oikeesti, niin noin paljon oli puskurin yläpuolella sohjoa, kun se työnsi tulemaan tuossa viereillä kaista. Joo, drone-kuvaa ei täällä on sen verran kovaa tuuli. Muuten niin nämä olosuhteet semmoiset, että jos se jää tänne keskelle merta, niin se on silloin 10 000 ruunun vahinko. Joo, tämä on aika mielenkiintoinen. Aika mielenkiintoista, joo. Joo. Semmoista, eikä tässä ihmeempi pitää kamera valmiudessa, jos tulee jotain spesiaa. Mietin, että tämä mahtaa jo pohjia myöten mennä, tämä tuntuu niin semmoiselta kiviseltä, niin jossain hakkuu aukealla ajaa. Valtava lumimyräkkä tuli tuossa iltapäivällä, kun tuli tuon Kaasporin nosturialan jättämään, niin taivaan taivalta rupesi puhaltamaan yhtäkkiä lunta. Nyt sitä tulee vaakatasossa. Miten se käypi tuu rannalle meno. Tässä ei hirveästi oo sillä vettä, mutta ainahan se on varmaan ongelma, jos tälle jotta sattuu, kun se on jään päällä, niin se on sitten oma hommansa alkaa haalaamaan vehkeet liikenteessä. Tää varmaan kahtoo vähän, että mistä kohtaa sitä pystyy ajamaan. Miten siinä on tuossa? Mennään tuohon saaren Kaasporista huutelevat tehasaan tuossa tosiaan ihan vieressä. Mennäänkö sitä monta jälkeä tosta? Ei sitä vissiin mene. Ihan suoraan vissiin tuolla. Joo, kelekalla ne vissiin on kulkenut konemiehet. Kelekka silloin tuolla Vesakon laijassa. Parkissa. Todennäköisesti ei tiedä mitä sillä on tuossa VA. Toivottavasti tässä ei mitään pykälää oo. Sehän se on kaikkein pahin, jos se on pykälä. Niin. Ei ollut tämä ihan tasainen. Tossa on jo kiviä. No saattaa olla 2 metrin paksuisia ja korkuisia nuo kivetkin. Tästä tulee varmasti niin paljon tätä ajamisesta, että lastaamisia en ala sitten vilimailemat. Suurin jännitysmomentti tässä on jäätiin. En tiedä, aina naurattaa. Se oli silloin, kun ajettiin sieltä edellisenä talvena tuosta eri saarista silloin. Niin vettä oli silloin puoleen kummiin asti. Nyt sitä oli vanteella laittaa asti suunnilleen tuossa kun kahtelin. Kivinenhän tämä on kuin mikään tämä. Oi. Saari, mutta minä en tiedä, ne on vissiin. Ne on vissiin ajokoneilla juontavat tuolta sieltä perältä, missä niitä on niitä Tervolan tukkia, niin tuohon lähemmäs. Siellä se vissiin oli melko lervakko. Se johtaja oli eilen 3 kertaa, kun se oli joutunut vähentämään ennen kuin se levisi pois. Semmosta joo. Minä palaan tuossa ottamaan yhteyksiä tuohon meidän toiseen aattoon. Kassotaan.
Nyt on eka keikka Jousilla ja lähdetään hyppyttelemään takaisinpäin. Eikä mä halua kulkea edes täällä, perkelin ajokone tuossa ajaa, niin mäskää niin tuon jälleen. Joo, eli ne ajokoneita joutuu juontamaan tuolta kauempaa, se on niin huono tuo loppupätkä, että joutuvat tänne tuomaan tuota lähemmäs noita puita. Mutta, minkäs sille voi, kun kelit on mitä on. Joita se 32 tonnia minä siihen vaakailin. On mitä on. No vaan siirretään tuohon kovan maan puolelle siihen asfalttitien varteen. Uutta hakee. Nää Sekka tuli vissiin suunnittelematta koko yövuoro tässä. Niin tuota juonnella, niin minä käsitin. Nyt ei ole tehtahalla. Mä tuossa välikääntöpaikalla vähän aikaa oottelin toista autoa, niin se satoi tuon lumen tuohon vanhan jäljen päälle, niin se oli melko pitävän tuntoinen. Vaan tämä meni kyllä nyt oikeesti ekstriimi hommaksi. Ei tämä tule, heti ottaa tönkkilukon pois päälle. Eikä tämä kuule vaikka tönkkilukkokin päälle. Nousehan teli. Sitä on vuonna enäämpi. Auto on vaan painaa. Ja paniminen auto, tonni on nyt enempi kuin mitä kärryn nippus. On kyllä. Eikä tämä täysillä painolla niin liikkus mihinkään täällä. Se on ihan varma asia. Mitään muuta kuin jauhas tyhjyy. Niin kuin se jauhaa nyt. Joko se tulee sen verran alamäkki, että saa panna telinkin alas. Mä en tiedä miksi siinä ei saa, niin no jaa, minäpä en kyllä tiedä, onko täällä edes. Eikö taisi sillä tulla toisella lajalla olla niitä mökkejä, joo, kartasta kahtoon. Mutta kun sähkölinjahan täällä menee, tuossa se menee vieressä. Niin. Ei kun jäkäältää vaan. No se tietenkin on vähän turhaa tietenkään mitään mursketietä tänne alkaa tekemään. Nyt on hyvä ollut mursketkin ajaa talvikeli aikaa. Mitä mä nyt tiellä tekee täällä, jos ne pääsee tuonne oman mökin rantaan. Venneelläkin. Mitäpä me tiellä tehdäänkö jo autoa? Oi jumalauta, täällä on vielä paljon puuta. Enkä tiedä vielä, tai ei se tiedä paljonko tuolla missä nuo koneet juontaa. Saa nähdä, miten tässä käypi. Miten tässä äijän käypi. Tämä loppusuora tässä ennen jäätietä niin on vähän parempi. Se on alamäkkeä, niin totta se ei vesi tässä pysy, niin se ei tuu samanlaiseksi lervakoksi kuin tuolla metään sisässä. Tai sitten kun se on aukealla, niin se on nyt kun ollut aurinkokeli ja tuulikeli, niin se on kuivanut vähän tämä. No pienempää pykälä, että on kierroksia. Pejättämällä ei saa mitään muuta kuin syvämen tykyytyksiä, kun alkaa tyhjää potkaisee, niin silloin on peli menetetty. Uikka. Totta se on kameraati päässyt, ei tule nää. Näkyy kuten toiselta puolella valoja. Välillä ei näe valoja tossa, jos ei oo sitten pimmäksi mennyt. Mayday. Tätä ei voi niinku sanoa kuvailla tätä tunnetta, kun tähän mahassa tuntuu semmonen kylmä. Tämähän oli tasainen kun tähän tultiin, niin kai se on vieläkin. Oi kauhean.
Oi kauheata tätä touhu. Vähän niinku huimaakin tämä homma, kun vaakatasossa menee lunta tuossa. Menee silmät sekaisin. On Star Warsin hommaa. On mieletöntä touhu. Se oli enemmän, niin kuin maanantai, nyt on tiistai-ilta, niin maanantai-aamuna pyöräkoneella käynyt täällä pukkaamassa sohjot pois, niin se oli ajanut siis tässä jään pinnalla, missä se on se tienpinta kulkenut aikaisemmin. Sitten minä tein ketään täältä eilen ajan. Johtaja se kävi iltapäivällä täällä yhden kerran, niin se ottaa helvetti, kun oli 2-30 sentin paksuelta vettä koko tiellä. Oli sanonut, se on soittanut sille pyöräkoneen miehelle, että oliko tämä tämmönen aamulla, tämä tieni, että ei, tähän katuan kävi sitä jään pinnalta sohjot pukkaamassa pois. Onneksi tuli vähän tunnosteltua tullessa, niin tässä ei niinkö oo semmosia koloja. Tuossa se toisella puolella on, se jää kiinni tuolla se vientiauto, kun se lähti väärää puolta ajamaan. Niin se jää kiinni tuonne, siellä tulee semmonen, onko sille isä ja Hiltujakki on sanonut, että se on maan nousemaan. Siihen se vissiin oli jäänyt kiinni, kun se sanoi, että se vaan pysähtyi, että se nousi näin ja sitten siihen se tökkäsi. Se lastarilla joutui vetämään sitä. Lastarilla joutui vetämään sen pois. Tai irti siitä. Tämähän mulla on mulla tönkkilukko päällä. Ihan kaiken varalta. Oi. Mulla oli saareen kun ajoin, niin mulla oli yksi kamera oli tuolla ulkona kuvaamassa, vaan ei se meni linssi tuohon lummeilta räntää, mitä tuo räntälumiseosta tuon kanssa sattaa, niin se oli niin märkä, että ei sitä nähnyt mitään siitä videosta. Vedenlouske kuuluu vaan. Tämä meni nyt vähän yksitoikkoiseksi tämä kuvauspolitiikka, mutta minkäpä tälle kelille voi. Se oli päivällä oli niin hyvä poutainen keli, kun minä lähdin ja kuulin tuon saareen, niin jes, minä että nyt lattaan kaikki Troneen akut ja kaikki täyteen. Kaasporiin pääsin, niin minä että meneekö synkäksi menee keli ja tuuli vohkasi niin kovasti. Nosturia aloin jättämään sillä tehtaan puolella, niin sä rupesin vaakatasossa lunta työntämään sitten. Minä että no niin, se oli siinä se Troneen lennätys. Tulipahan ladattua akut täyttä. Tästä se lastari yritti vissiin pukata ensin takaapäin. Se on tuosta tullut yli ja tuolla näkyy sitten tommonen, minä tiedän näkyykö se videossa, niin tommonen valakonen kohta, niin minä en tiedä mikä, onko siinä sitten pohja nostanut. Mikä siinä on ja tuossa on vaan niinku tuommoinen sohjopatti. Kauhea. Varmaan puoli metriä, enemmän kuin puoli metriä sosetta tuossa. Aukistaapa tuolta toiselta puolen ikkunan. Sieltähän se ei tuule sisään. Tuommoinen sohjopatti tuossa. Ja siihen se oli tarttunut kiinni. Vai se tuosta nousuteli vientiauto, niin pääset tästä välistä yli ajamaan, niin se joutuu ajamaan sitten tuolta puolta. Oli suhteellisen rajun näköinen se video, kun työkaveri laittoi sen. Joo. Ei, en minä tiedä, onko tässä nyt tämä ihmeempää tähän vauhti. Katsotaan, jos tapahtuu jotain. Toivottavasti ei.
en tiedä, tuossa oli kyllä semmonen kohta, että ei sattunut sormi tartti nappulalle. Oi kauheeta miten kallisti. Kallisti joo. Pitää alkaa kysymään, että onko tämä tosi, että tätä pitää vielä ajaa. Tämä on. Tuo kohta oli semmonen, nyt alkaa tuntua niinku semmoselta epämiellyttävältä. Tuota kallistumaa en kyllä tunnistanut, kun menin saareen. Se ihan niinku kallisti kunnolla näin. Minä palaan soittelen. Minä jätän Wilmin päälle, minä paan tuohon jotta musiikkia, niin näkyy kuitenkin tämä loppupätkä. No niin, ei tämä oikein tunnu hyvältä tämä jäätiin. Tuohon tuli tuommoinen ihme kallistuma tuohon väliin, ei se ollut mennessä. Kallistaa ja se jotenkin minusta äänsi sillä ihmeellisesti se jää. Ei helvetti, tämä menee kyllä ihan hulluksi tämä homma. Ja se minä menin tuonne, niin ei se niinku mennessä, se ei tuntunut se kallistuma, vaan nyt vaikka ei oo autossa kuin puoleen loppuun. Niin piti ihan oikeesti 2 käsittää ratistakin, mutta nyt tässä lähdetään noin. Niin, se oli jotain varmaan mitä mä sanoin. Ei tällä lumituistussa nää, mutta ootko 300 metriä ennen rantaa, on kovaa maailmaa. Siinä ei täällä ihan mahdoton saa tämmöinen puskuria myöden. On tuota somivatus. Liian paljon tälle jäätiin. On varmaan asia. Metri olla, mutta sillä on lähtenyt jo 40 senttiä jäätä. Joo, kylläpä se stoppi tuli saarihommalle. Ei aleta leikkimään siellä. Kun se ei se tie tuntunut yhtään semmoselta kuorman kanssa tullessa kun mennessä tyhjänä sinne. Siinä oli tosiaan tuli ihan pitkä semmonen kallistumakohta, minkä olisi huomannut jo tyhjänä ajassa. Niin silloin siinä varmaan on joku, että se on löysännyt sieltä se kiinto jää alta ja sillepä ei ole nyt mitään tehdä. Siellä vähän miettikö isommat herrat, että se ei ole meidän tehtävä mitä niiden pujen kanssa tehdä. Että me ollaan yritetty se mitä ollaan pystytty. Niin. Se on vähän hankala tuommoinen tie alkaa nollakelillä korjaamaan. Se on eri asia, jos on kovalla maalla, niin siihen pystyy kuitenkin mursketta ajamaan, jos siinä tulee vähän laita painaamaan, mutta tuohon ei ole oikein mitään tehdä.
Ja sehän mulla on jäänyt sanomatta koko ajan tässä, niin tuo on eilen porattu tuo tie. Eilen on porattu paksuudet siitä ja ne puottivat se kokonaispaino. Eli 17 tonnia tiputtivat sitä, niin sitä kokonaispainoa, eli yhden nipun verran, niin tuota. Eihän sillä silloin oo jäätä hirvittävästi, mutta täällä on kyllä hirvittävästi puuta on. Ui suutano täällä terminaalissa. Kauhia, mikä kuoppa oli tuossa. Haaparantaan joutuun ja mittaan Tervolan puut sisään ja toivottavasti ei tuu koenippua, kun täällä ei oo täyttöpuita, sitä joutuu sitten lasenttelemaan 2 nipulla. Ei niitä oo, ne on ollut tuolla laijassa aikaisemmin. Täällä on terminaalihaltija, oletteko te terminaalihaltija, niin juontanut havuja melkoisen pinalta. Mistä välistä se mennään tästä? Meni kyllä keli melko mielenkiintoiseksi. Aivan tuommoista märkää skeidaa taivaan täydeltä. Ei, ne vähän on puhtaa. Hei, miten se tämmönen lumi pölisi? Tai sohjoahan sitä saattaa tarttua tuohon, ei siinä on niin paljon. Tai siis ollenkaan. Oi kauhia mikä tuuli. Toivottavasti se sattuu suunnilleen keskellä. Pikkusen meni niinkään ohi. Ei tarvi paljaa perrottaa, mutta vähän. Otetaan tuon verran, se saapi piisellä. Ei ihan sitten kärrynippuihin passaa kunnolla. Kärrynippuihin ei passaa. Live uppdaterinki. Nyt on ansluutteet, eli yhdistetty. 9732 pitäisi olla numero. Siitä otetaan kuvat ja on kyllä mennään mielenkiintoiseksi keli. Varsinkin nyt kun joka paikassa on vallit aurattu pois. Niin ai että onhan se kuule kiva päivänvalossa niin kateilla tuota. Oi, miten se? Tienlaite. No sitten et ala miettimään mitään kuule koenippuja. Ei tullut, onneksi. Enpä vielä lopetakaan tuohon. Pitää vielä kirjoittaa tuosta sopimusnumerot sun muut. Minä otan tässä nyt pikku breikin. Mulla on tuossa ollut sen verran hektistä, kun pitää nyt touhuta kaikkia. Tuosta ottaa vielä tiedot. Härppään kahvit ja syö reissumies ruikkari yhden. Ja spelleröit härppää ja käy yhden Winstonin imasemassa pihaa. Mennään Oho! Ihme ei kuulunut lintalampennuksen ja Parkkosen rääkymistä tuolla. Lintalampennuksen vingutusta ja Parkkosen rääkymistä. Täällä on niinku koko talven ensimmäiset lumet on satanut, kun on pitänyt tehdä heti näitä perinteisiä kuvioita ikkun. Melko meni nuoskaksi keli. Paljonko tuossa on? No ei tässä nyt ole pari senttiä, mutta ei nyt paljon enempää tarvikkaa tämä mennä. Mennään heti liukkaaksi. Joo, ei siinä tullut kuvailtua enää se haavarannan jälkeen. Puhelimessa ollut ja keli oli mitä oli. Ei ollut kaksinen keli ajeella. No ei se enää muuta kuin takapuskurista ja kärryn keulasta minkälainen se on keli ollut.
Tämmönenhän se on ollut. Minä siihen perjantaina toin mikä homma se oli. Niin kävin tosiaan tyhjentämässä se yhden. Niin no silloinkaan ei tullut kuvattua mitään, kun se meni koeeläinpuistoa kuunnellessa. En ole muistanut kuvata. Minä taisin kuvata silloin rattaiden potkimiset silloin. Aamulla niin vein tosiaan pajallaan energiapuute ja sitten otin kuusitukkia. Missä ne on? Ne on jos sattuu olla ne kuusitukit. Ja otin tuossa raakitukkeja yksi nippu. Sitten sahalta on otettu kuusitukkeja. Ne on Tervolan Vaarasahalle menossa ja niin on nuokin. Siinä on 1, 2, 3, 4. Eri erää on kuusitukkia. Niin niitä on niinku 2 nippua yhteen. Ja nyt ne menevät tuonne juontamaan yhteen lanssiin, niin siellä on vaaran tukkia pitäisi olla. Niin oli puhe, että jos sieltä ottaisivat 2 nippua havuja ja havukuituja, niin saapi viedä nuo raakitukit samalla sitten. Ja sitten yhden nipun ottaa kuusitukkia, pikkusen vajaa 1 nippu kuusitukkia ottaa, niin saapi nuo menemään sitten Tervolaan, niin se on silloin niin selvä. Yhdellä kuormalla tulee 2 kuormaa. Saa nähdä minkälaiseksi nämä mennään. Nämä voi olla, että tämä pahentaa vain keli. Tässä ajetaan tämä menee tämmöisen sohjoksi, sosseksi. Eihän se tee hyvää pinnalle, kun se jääpi tuohon hautumaan. Eikä mulla tässä pitää himaan lähteä hiippailemaan. Tervolassa näin Taivalkosken miehiä oli purkamassa yhtä aikaa siellä, niin 10 minuuttia rautaltiin siinä. On vuosikausin nähty. Vaiheltiin vähän kuulumisia. Terveisiä vaan, jos oot kahtamassa videoa. Mukava oli turista. Eväslaukku völliin. Tämä oli ihan hyvä ollut tämä Milwaukeen laukku. Ei voi moittia. Tänne sopii 1,5 litran limsapullo ja litran kahvipullo ja tronelaukku ja mitä mulla muuta siellä? Sanoinko minä leipälaatikkoja? Oliko mulla harjatus? Kamerata sopii sitten useampi kipaali. Otetaan käyttämätön masisvingi täällä tuosta tuulilasilta kullinkuvaa pohjustusta. Tässä ei ollut tuurata. Minähän on panneet. Onko se täällä? Tuolla. Siinä otti vähän kiveen laittaa rataas. Tässä on tuohon uusimman auton perässä olevan nosturi, niin tuo nosturiosa. Se on niin paljon hitsattu ja pehmeä se telinen. Siinä on uusi, tai ei se tuokaan ole uusi, se on kunnostettu, läpikäyty ja hitsattu ja maalattu. Hiekkapohjallettu ja maalattu tuolla puudesläpillä. Vaihdettu nuo vasteet ja niin vanhat aisat tulee. Tai ei itse asiassa vanhat aisat ole, kun siihen on vaihdettu siihen telineeseen, niin aisat onkaan ne 3 vuotta sitten, millähän ne on vaihdettu. Meni poikki. Se oli hyvä, ettei kaatunut. Oliko se teidän auton päälle? Hyvä, ettei auton päälle kaatunut. Niin ne menee ne aisat vielä. Ne ei tarvitse kun ne aisat vaihtaa, vaan pukata läpi tuosta. Aisat pukata vaan läpi tuosta telineestä, niin se on sitten valmistunut paketti.
En tiedä kuuluuko taas tuo normiääni, mitä syksylläkin jo kuunneltiin. Nyt on vasen etu tuo laakeri on jurnutta. Onneksi tilasin molemmat silloin. On hyllytavaran. Tuo se mulla vielä unohtui tuo. Kestääkö se minun lumikasat? Ui. Iltapäivällä jo katon, että täällä on elätit on taas perkele syöneet koko kämpän tyhjäksi. Annanpa siihen uusi satsi. Pärjäävät taas jonkun päin. Sitten pannaan koukku. Vähän ravistellaan siitä. Tulee näkyville. On vetiset on kelit. Ei tuossa ajan nyt mittaa kuitenkaan onneksi. Ei semmoista tuhneita. Se on enemmän semmoista sumupölyä. Siellä on jo kasvihuoneella, niin onko ne jotain lämpölampuja, mitähän ne on viikonpäivät, kun se on vaaleanpunaisena tuo kasvihuone killottanut tuolla. En tiedä mikä on. Mitä varten ne on? Minä luulen, jotain lämpölampuja. Se on aina keväällä on palavat tuolla. Vielä kylmä tämä. Nyt se meni. Melko tarkoin söivät tämän linnut tämän käy. Tämäni ostin silloin joulun alla, kun aloitin tämän lintujen ruokkimisen. Talikäpy, mikä se oli nimeltään. Tuonne melko tarkoin ne syöpin. Kyllä kato semmoisella nokalla niin päässäkin tuon joka väliin tuonne. Ei sillä pikkusen sillä on tullut tyveissä niin valkosta. Semmotti. Mikä? Niin joo. Kanavasuositus. Niin. Sofia Lockers. Käykääpä katsomassa se. Minä panen täkäsen tuohon videon kuvauskenttään. Niin. Saapi sinne tilaajia ja saapi mainostukset päälle sinne. Elikkä motokuski, metsuri, hirrenveistä ja sitten veistää kaikkea puusta karhuja ja koiria ja kaloja ja mitä kaikkea se on sillä veistelyn. Käykääpä ottamassa sieltä kanavan haltuun. Niin, tullut katsottua niitä. Sillä muutamia videoita on. Semmoinen vähän erilaisempi kanava, joka liittyy kuitenkin puuhun. Niin ihan sen takia ottaa kanava haltuun. Mutta nyt yöpuulle.